reissu. Näyttävät tosi limaisilta. Hei, ne liikkuvat. Karhu, joko minulla syö? No syökö sinulla? Koska kala syö? Miksei kala syö? Eikö sillä ole nälkä? Mikä sillä nyt maksaa? Miksei nyt syö? Missä söisi paremmin? Miksei kala syö? Eikö sillä ole nälkä? Tekeekö vapaa noin kuin kala syö? Oh.
päivä on vain meillä aika. Ennen kuin taas arki vuoron saa. Ilmassa on suvi päivän taika. Kahdestaan kun seuraa maailmaa. Kansan saa tietää tämän päivän. Silloin meidän toive toteutuu. Mielestäin vain painaa huolen häivän. Mielestäin vain painaa huolen häivän. Kaikki turhat murheet unhoittuu. Remontti. Paikka. Siirrä se vasemmalle ja ylemmäs. Nyt oikealle ja laita se suoraan. Voi ei, ethän sinä osaa. Haluatko, että näytän mallia? Turvallisuus ennen kaikkea. Täältä tullaan. Jukka, jatketaan. Miten värikäs katto. Karhu! Karhu! Haluan hioa. Karhu! Karhu! Ole kiltti! Antais minun edes kokeilla. Karhu! Sinä et ole nyt yhtään kiva. Ei sitten. Thank you.
minä nyt taas tein? Oi. Hae ystävät heti hätiin. Nyt remontti on valmis. Piirrettyjä. Ja nyt! Älkää yhtään yrittäkö. En aio soittaa mitään skaaloja. Ja ei, en minä laiska ole. Mutta... No, kerron mieluummin sadun. Kauan sitten. Kolme pientä porsasta. Keskelle lumottua metsää mutti kolme veljestä. Nuo veljekset olivat porsaita. Nimeltään Puhpuh, Huhhuh ja Hopsis. Porsaat pitivät hauskaa niin kuin siat ainakin. Ne rypivät mudassa ja juoksivat metsässä muita eläimiä säikytellen. Ne söivät kaikki tammenterhot ja muut jäivät ilman. Kaiken päivää metsässä ne juoksivat, röhkivät ja vinkuivat. Ja kaikkein pahinta oli, että porsasveljekset rakastivat soittamista. Ne löysivät jostain kitaran, rummun ja hyvin ison torven, joka kiiltelikin kuin kattila. No niin, heti kuin aurinko painui mailleen ja kuu tuli esiin, veljekset tulivat joen rannalle, nuotion ääreen. Ja niin alkoi öinen konsertti. He metelöivät niin, ettei kukaan voinut nukkua. Ken porsaille nyt pärjäisi? Trallalla, trallalla. Porsat voittaa kirkkaasti. Trallallallalla. Poliisikin kutsuttiin paikalle, kirjoitettiin valituksia, mutta mikään keino ei vain auttanut. Porsaat sen kuin vain jatkoivat. Ja sitten tuli lumottuun metsään syksy. Mutta kylmä ei niitä pelottanut. Ne olivat kesällä lihoneet niin paljon, että hädin tuskin mahtuivat taloihinsa. Oven pieliä hipoen menivät juuri ja juuri. Metsän eläimet olivat todella surullisia. Talvi teki tuloaan ja niiden piti mennä talviunille. Mutta mitä siitä tulee, kun porsat metelöivät koko ajan? Eläimet olivat aina vain surullisempia ja surullisempia. Mutta eihän siinä murehtiminen auta. Ja silloin metsässä pidettiin suuri kokous. Ja siinä alettiin miettiä, miten porsat saisi ajettua pois. Riideltiin, huudettiin ja lopulta päätettiin pelotella porsaat pois metsästä. Lampaalle puettiin suden turkki ja sen piti mennä pelottelemaan porsaita. Niin lammas meni veljesten talojen luo ja huusi. Nää. Porsaat katsoivat ikkunoistaan eivätkä olleet uskoa silmiään. Ja lammas yritti vielä kerran. Nää.
porsaat nauroivat niin makeasti, että kaksi taloa luhistui. Aluksi eläimet ilahtuivat. Ainakin kahdesta päästäisiin nyt eroon, mutta se oli turha toivo. Puhpuh ja Huhhuh ottivat soittimensa raunioista ja muuttivat Hopsis-veljensä luo. Siellä nuo veljekset elivät mukavasti tukevassa kivitalossa, söivät ruokaa, istuivat ikkunan vieressä ja lauloivat entistä kovemmin. Kolmin aina hauskempaa, tralalla, tralalla, pois ei meitä täältä saa, tralalalala. Silloin eläimet järjestivät uuden kokouksen. Ne keksivät tällaisen juonen. Aikaisin aamulla, koko yön kestäneen konsertin jälkeen, kun porsaat olivat juuri nukahtaneet, kaikki eläimet kokoontuivat porsaiden talon luo. Lammas työnsi päänsä ikkunasta, sen päälle kiipesi koira, koiran päälle kiipesi kissa ja kissan päälle kiipesi kukko. Ja sitten ne kaikki alkoivat yhteen ääneen huutaa. Koira alkoi naukua, kissa alkoi kiekua ja kukko haukkua. Ja lammas huusi. Häipykää täältä, tyhjän toimittaja! Siitä kolme porsasta säikähtivät ja juoksivat ulos talosta, kuka mihinkin suuntaan. Ja siitä lähtien metsässä oli rauhallista eikä kukaan häiriköinyt enää. Tarinan opetus. Aina pitää ajatella myös muita ihmisiä. Ja jos tahdot laulaa, tanssia tai soittaa jotain, voi aina mennä musiikkikerhoon. No niin, no niin. Missä kaikki lastenohjelmat luuraavat? Tämä vaatii tutkimuksia. Ykakone 5-6, nyt vaan ohjelmat hakuun. Mikrofonia painetaan, Masha ja Karhu, ahaa! Se on näin helppoa! Ja nyt sun vuoro!